Kullattua hopeaprokadikangasta oleva feloni on Venäjältä 1700- ja 1800-lukujen taitteesta. Mielenkiintoisen tästä felonista tekee se, että tällaisia samanlaisia kankaita käyttivät varmasti 1700-luvulla Pietarin hovissa naiset puvuissaan. Nämä kirkkotekstiilit toivatkin Ruotsinsalmen linnoituksen asukkaille ja nyt ehkä meillekin pienen häivähdyksen siitä 1700-luvun Pietarin hovin loistosta. Hienompia hetkiä on ollut, kun felonin selkäpuolella olevat ristikoristeet irrotettiin ja sieltä alta paljastuikin puhdas, kiiltävä kangas. Myös felonin pääntiellä ollut kalunanauha, kun irrotettiin, niin sieltä alta paljastui hieno, punainen, kiiltävä samettikangas. Nyt feloniin on palautettu tuota alkuperäistä loistoa. Metallilankoja on puhdistettu. Vuorikangas on vaihdettu alkuperäisen kaltaiseksi ja vaurioituneita kangasosia on tuettu ompelemalla ohuella langalla tukikankaalle. Vanha esine saa näyttää vanhalta. Konservoinnilla ei pyritä tekemään esineestä uusia, vaan stabiloimaan ne niin, että ne ei vaurioidu enää lisää.